Okei, tehdään yksi ikävä smoothie, vai mitä Aleksi? Joo. Mä näytän mitä se tapahtuu. Se tarvii vaan personal blenderi, mikä on vähän niinku PT, paitsi että blenderi. Sen jälkeen sä tarvit tällaisia, jos sä haluat, että se ei maistu ihan ikävältä. Vedät ne tänne. Ihan sama paljonko, niin paljon kuin tuntuu, että tarvii. Mikä osa 1? Itse asiassa osa 2. Me vedettiin tuo eka juttu, mä en voi aloittaa uudestaan, koska täällä on jo nämä mönjät, osa mönjistä tuolla. Anyway, täällä on nyt marjat, sen jälkeen lähdetään johonkin 50. Mä oon sanonut teoria, mä en ole testannut tätä vielä. Jos sä lasket tyyliin 5 hitaasti, sit jokainen sekunti tavallaan se on 10 grammaa. Et sit se näyttäisi about tältä. 1, 2, 3, 4, 5 ja otetaan 1 vielä 6, koska kalorit on ikin liikaa mun tapauksessa. Älä välttämättä ota sitä kirjaimellisesti. Sitten 2 kananmunaa. Ja salmonella. Niin sä luulet. Te luulette, että kaikesta tulee ja mä jätkät oikeesti näähän sekaisin. Siitä. Ja siitä. Ihan vaan sen takia, että mä vedän muuten vaan. Mä oikeesti haluan tarpeeksi tai liian vähän kaloreita. Vedetään 3 sinne. Noin. Mitä muuta? Niin, joo. Hei. Leikitään superfoodilla vähän. Florella. Täällä on ilmeisesti kaikkea hyvää. Mä en ole kikkailemaan sillä, että mitä kaikkea siellä on. Sä selvität sen netistä kuitenkin. Sen kun googlaat Florella. Tai sitten ne löytyy ehkä tästä grafiikkana, jos Oliver tekee omat duuninsa. Mä en ole varma. Laitetaan tosta ton verta. Noin, kyllä sit jotain vitamiineja tulee. Sitten sen jälkeen koko smoothie mix. Tätä saa vissiin tulla jonkun verran. Kohta pelättää puolet pöydälle. Noin. Siitä. Sitten tulee tää jännä osio, nimittäin personal blender. Tää näyttää niin, että maksaisi joku 2 € tää laite. Oikeesti se maksaa 109. Mikä tarkoittaa sitä, että siinä voi olettaa, että se toimii. Tällä se tapahtuu. Mun piti laskea 4 tai 5 nollaan, mutta en mä osaa tehdä sitä. Okei. Sitten, nyt taas tulee se vaihe, että seuraa about 600 kaloria, noin 10 sekuntia. Ootko valmis, Aleksi? Anna palaa, mulla on sekuntikello käynnissä. Onko oikeasti? Ei oo, anna palaa siellä. No niin, sit lähtee. Taistele. Vittu, tää on kylmää. Älä tee tätä kotona, tai sun äiti sanoo sulle, että tää on epäsivistynyttä. Vittu, alkaa ne silmät vuotaa. Vittu, tää muuten tuntuu nielus. Ei tai siis tuossa suus, vittu. Tää on niin vitun kylmää. Ei tässä muuta mitään oo. Okei, se oli siinä. Älä laita poikki vielä. Ei tulisi mieleenkään. Ei missään nimessä. Tätä suositellaan silloin, jos sun ohjaus alkaa 5-10 minuutin sisään. Jos sä oot PT. Jos sä et oo, ehkä sun ei tarvitse tehdä tätä. Mutta jos sulla on kiire, mä uskon, että sulla voi olla kiire ihan missä vaan. Missä oot, sä oot koulussa, töissä, mitä vaan. Siis tee tänne valmiiksi, anna välttämättä tee sitä siellä. Jos sä haluut, ota tää messiin. Mut siis älä ikin sano, että sä vois syödä. Sulla ei oo aikaa. No vittu, kaikki ne on tekosyyt, vihaan sellaista. Vedä tällainen, jos tarvii putkea ykkösellä. Siinä oli joku about 600, mitä ikin olikaan kaloria. Meni ehkä vähän enemmän kuin 10 sekuntia, mutta silti.
Älä sano, ettei sulla aikaa syödä, koska se ei pidä paikkaansa. Okei. Hyvää päivän jatkoa. Ikävä mies.